Excelin rivi tai sarake lukitaan näytä välileiden ikkunaryhmän kiinnitä ruudut -valikkon kiinnitä ruudut -painikkeella. Selataanpa nyt hieman aineistoa. Huomaamme, että ensimmäinen rivi ja ensimmäinen sarake on koko ajan näkyvissä. Enää ei tarvitse kokea päänsärkyä siitä, että ei tiedä mitä riviä tai saraketta yksittäinen tieto koskee. Huomaa, että kun tein valinnan, valittuna olisi ollut B2. Tämä määritteli, montako riviä ja montako saraketta lukitaan. Lukittuna on solun B2 vasemmalla puolella olevat sarakkeet ja yläpuolella olevat rivit.